Hei kaikki täällä Mankkames ja kuvaan Ponnen eli Korepojan kaa. Toinen appotti valitettavasti. Kaikkea jännää. Mun aloitus vähän kusi. Kui hittona paskoja. Mä sain aseenkin oikein. Mä sain sopa. Älä syö sitä vielä, se antaa... Mä tiedän kyllä mitä se tekee. Mihin päin sä lähit? Mun taakse. Mihin F? F1. Eikä mä lähdin just väärään suuntaan. Onkohan tää F1? Vittu mulla on jo asetta. Mä oon vasta spawnilla ja mulla on ase kyllä. Mihin päin täällä F1? Tuu, mä en saa mitään asetta. Mulla on vaan ruokaa. Mulla on armoa ja ase. Soppa on kyllä kätevä. Mä pystyn selviämään vähän kauemmin kuin normaalisti, koska mulla on yksi soppa. Joo, mä povnaan täällä jotain justi. No en mä jaksa nyt povnaa sitä. Vittu! Kaikki chestit on luutattu täällä. Seuraaks mä kukaan? Missä sä soot? Jossakin talossa, mut Ämppi, katso sun taakse. Peruuta vähän sinne äskeiselle chestille. Kato sun taakse. Surprise. Kato taakse. Varo, tuolla on tyyppi. No ei silloin asetta. Hyvä. Onks sulla ruokaa? On. Heitäkö vähän? No niin. Ja tollasen saat. Onko sulla mulle asetta? Mulla on vaan itsellä tällä ihan paskin ase, mitä voi muuten olla. Ei oo. On kultakirves. Puukin on parempi. Niin onkin. Se on tuolla, tapetaan se. No niin, se on ansossa. Ja sit sullekin armot. Fuck you, bitch! Ai vittu, se teki damakea muuten. Se häksää. Mä boostaan kädellä. Eikö sulla ollut asetta? Ei. Mulla oli ihan muutama HP, eikä mulla ole ruokaa. Mä sain aseen. Jes, mut mulla on niinku muutama HP. Listannut chesti. No ei vittu tietenkään. Onko sulla vähän ruokaa? Oikeastaan mulla on aika vähän. Mutta... No mulla on vaan yksi pihvi ja leipä ja soppa. Ei se haittaa. Mä saan itekin sopan. Mä syön sopan, koska mä kuolen muuten. Mulla oli ihan muutama. Mä sain ironaksen. Mä sain miekan. Tullut enchantable. Mitä me sillä tehdään? Mä käytän tätä miekkaa lähinnä vaan siksi, koska... Onko sun leveleitä? Vois mennä enchanttimaan. Oi ruokaa. Ei oo. Täällä oli... Saadaan kohta iron kamaakin. Tuolla on paljon chestejä, jota ei oo On se kivimieka tai edes puumieka. Mulla on ironakse. Tuolla on tyyppi. Missä? Täällä. Povena se. Yritä lyödä se sillä, että se menettää se sprintin. Mä vähän boostaan sua. Ei pysty. Mä jään luuttaan tätä chestiä. Ei ollut mitään hyödyllistä, eikä pysähdyin turhaan. Vittu! Mä povena. Et. Onks sul tikkua? Oh. Saan tehty iron, mä kanssa saat mun aksen. Mulla on... Heitä tikku nopee. Saat mun iron kirve. Kiitos. Nyt nopee jostain Mulla onkin hyvät kamat. Missä se chesti? No hyi sinne. Tosi siellä on kyllä aika turhaa kerääsää, mut silti. Mulla on häksit, mä näen mitä chestin sisällä on. Se olisi kyllä aika OP-häkki. Mihin nyt? Katos, mitäs tässä? Mäppi, stop. Saata paremman aseen. Mulla on jo sellainen. Onko? No ei, tää on iron. No sitten tosin. Mä en oo varra, hei. Sulla saaks me testata suhun yhtä juttua? No kunhan mä kuolet tai mitään. Eikä tee Joo, paljon. sitä ei pysty tekemään aksella. Ai.
Mun pitää käyttää tätä kultamiekkaa, koska mä en pysty tekemään Aksella sitä. Supplydrop. Tuolla on joku Jonne. Hakataan se. Siellä on tiimi tai sinne vaan. Ne taistelee. Jos tässä olisi mennä, mä olisin huutanut. Tai ne et huutaa, että olisi ollut iloinen. Mä sanoin melkein, että olisin ollut yleinen. Varo, joku tulee takamämpä. Mä kuolen tolle muuten. Puol HP mämpä. Mämp, help! Se kuoli! Kompassi! Mä sain kompassi. Mä saan 2. Yksikin Jonne tulee mun selkään, niin mä kuolen. Miten mä seuraan mua? Täällä on chesti. Joo, Onne tuu. Joo. Mulla on 3. kompassi jo. Äkkiä! Joo, Äkkiä meidän pitää ehtiä superdropille. Tuskin siellä mitään se olisi. On siellä yleensä aika hyvä. Siellä on semmoista ironkamaa. Joo. Tuu lähemmäs, tää räkkää sua! Jumalauta, Kore. Se suplita meni jo. No sitten. Se onkin aukes se chesti vai sillä, että sen pystyy avaamaan, mutta en mä tiedä, onko siellä ketään tyyppejä. 7 jäljellä. Vittu, miksi mä otin ne, kun emme tarvitse niitä? Taisi sanoa meille. Joku tyyppi ehkä näkee meitä tai tarkkailee. Vittu, kun tää kompassi on ihan paska, jos on tiimi. Tiimissä oikeastaan kompassi on ihan perseestä. On chesti, miten se voi luutata? Mä menen tänne päin, jos tää huomaisi jonkun toisen lähellä. Mä uskon, että se huomaa, kun mä oon aika kaukana susta. Onko sulla paljon ruokaa? No, Kannata, että lyöt kuitenkin sillä kirveellä, mutta teet blintille sillä miekalla. Jollakin on kultamiekka. Aika edge. Ja se joku voi... Mulla on muuten 2 soppaa. Mä söin molemmat, koska meinasin kuolla. Onks yhtään ruokaa? 1 leipä. Joo, upitaan tää, koska tää menee niin hyvin. Hei. Me... Tää oikeastaan mä annan sulle leipää. Diamonds! Se varmaan saa sieltä superdropista ja se on Hei, varmaan kato, kun lähellä jäät on. Me ehkä voitetaan se tiimissä. Molempien pitää vaan kombo aika huolelle. Mihin sä menit? Sitä vähän mäkisusta. Asat siellä. Tuollahan se on se Oi, siellä on Timu Miakkanen. Tuu povnaa. Nyt paineet kasvaa. Ja... No tiimi. Ehkä ei. Sä kuvaat vielä 1 kuoli jo. Joo, niin kuvaankin. Uustaa, jos pystyt. Hyvä. Onks mulla onkia? Mulla on onki, mä vaihoin sen nopeasti. Tei Ronakse tekee ihan tarpeeksi damagea, että mä saan sen. Sinne meni! Timu Miakka, mitä hemmettiä. Mä oon niin varma, että me voitetaan tää. Niin vittu minäkin. Varo! Okei, yritikö tulla tappamaan? Kiitos, mä sain aerokengät. Vittu, me oikeesti voitetaan tää. Toi vaan GG. Ihan jääs. Oh my god, tiimi. Hei, tää on finaali kautta DM. Ei vielä. Minä tiimitsin ihan kunnollisen. Mä jotenkin epäilyttää, että Mämpi voittaa tän. Ei saa käyttää niitä erikoisjuttuja. Eikö saa. Sulla on hei... aika tasa... Paljon sulla on armoria, sitä juttua? Saa YKK, Neviku... 6,5. Sulla on paremmat armut ja parempi miakka, että mä saan kyllä ainakin käyttää erikoispaskaa. No onko käytetään erikoispaskoja? Ai säkin saat? Niin. No ei se mahtaa. Mut se ei oo niin hirveä tehokas edes. EM. No sanot, pitäis alkaa jo tappelemaan. Eikä, no tää on voitto tässä. Muuten upitkin tää.
Ellei saada niitä liikeehtoja. Sitten jakson nimeksi tulee Timumiakka. Anna vähän ruokaa. Foodia. Food. Vittu. Mietin, jos noissa chesteissä olisi vielä jotain kamaa. Chesteissä. Missä sä oot? Täällä vastapäässä. Mä näen niinku just tästä tuota. Jotenkin vähän pelottaa toi mappi. Se on niitä... No. Voi vittu. Ollaanpa me hyviä povittaa. Mihin vittu sä hävisit? Mitä helvettiä? Et. No kun sä vaan vittu hävisiks siinä lopussa. GG.